tutkimusta vain. Juu! En tiedä, mitä se on. Genealogia tutkii suvun historiaa, niin kuin mistä ponit tulevat ja kenelle ovat sukua. Kiinnostavaa. Jospa ottaisit jonkin sieltä päältä. Aha, mielenkiintoista. Ai niin, selvä juttu. Eipä ollut mikään yllätys. Mitä? Tämä se vasta on ihme juttu. Miksi et kertonut, miten ihmeellistä tämä on? Sukututkimus on parempi kuin hattara suklaaputouksen päällä. Et ikinä arvaa, kenelle minä olen sukua. Hei, Serkku! My little pony, my little pony. En tuntenut mä ennen ystävää. Tätä hetket on nyt kanssa mennään. Sekellaan ja nauretaan. Mun sydämen aina kun kuulut vaan kaiken ja mitä pidetään. Se taitaa tuo mun elämään. Sillä ystävyys on taikaa sun ja mun. My Little Pony, ystävyyden taikaa. Tämä se vasta on jännää. En meinaa uskoa sitä. Tiedän! Eikäkin huippua. Minulla on uusi sisko. Minulla on uusi sisko. No, oikeastaan 4. serkun 3. sukupolven pikkuserkku, mutta sehän on voisisko. Yritän vähän hillitä tätä ulkopuolisten kuullen, jotteivät tulisi kateellisiksi, mutta tämä on maailman paras perhe! No niin on! Tulee olemaan hauskaa olla. Katsos, on yksi leikkisä. Yksi vahva. Jep. Ja tietystikin Granny Smith, joka tietää kaiken ihan kaikesta. Eräs näkäläinen etänä voi talehtia 50 kuukautta. Ajatella! Ja sitten vielä minä. Tunnetko tuon omenan tuoksun, Pinkie Pie? Retorinen kysymys. Tietenkin tunnet sen. Olethan Apple nyt. Ja Applejack ja me saamme kiittää siitä. Oi Apple Bloom, miten kilttiä, mutta... se on. Hän pitää meidät järjestyksessä ja aikataulussa ja tekee vielä oman osuutensa. Olin jo tosi iloinen ollessani Kai. Ja nyt hän on myös osa tätä upeaa perhettä. Se on vielä upeampi, kun sinä olet siinä. Se on perhe, meidän kummankin perhe. Paras perhepyöritys ikinä! Käsittämätöntä, etten ole kuullut tästä mitään aiemmin. Mitä nyt, sisko? En näe missään sitä mainintaa sukulaisuudesta. Se on ihan... tässä. Ai on? Kyllä. Apple-sukulinen Apple Sauce on Pie-suvun 4. serkun 3. sukupolven pikkuserkku. Näen kyllä sen osan, missä on iso täti Apple Sauce ja sen 4. serkkuosan, mutta tuo loppu on kamalan sotkuinen. Onko se varmasti Pie? Se kai vähän sotkuinen, mutta näin suurimman osan, ja kun luin sen, tiesin sydämessäni, että se on totta. No, mutta sepäs onkin mukavaa. No onhan se. Ei vain pitäisi innostua liikaa ennen kuin tiedetään varmasti. No miten se sitten selviää varmasti? Serkkuni Goldini lisäys! Hänen mökkinsä on oikea Apple-suvun historian museo. Jos jollakin on arkistoja teorian tueksi, niin hänellä! Miksei sitä sitten voisi? No siis Goldie Delicious ei asu kovin kaukana. Emmekä ole matkustaneet yhdessä kovin pitkään aikaan. Onko kaikilla mielessä sama kuin minulla? Perhematkalle! Onko kukaan nähnyt matkamyssyäni? No eikö se ole päässäsi? Ei! Sen näyttää kyllä minusta. Eikä ole! Ja se siitä! Huomio kaikki. Nyt kun Pinkie Pie on hakemassa tavaroitaan, pidetäänkö pikkukokous? Minulla olisi ihan pikaista asiaa. Minulla on koko ajan ollut hampaan välissä jotain vai? Vai kähveli, näinkö tervehditään perheenjäsentä? Ei Granny, ei mitään sellaista. Varmistaisin vain, että olemme kaikki yhtä mieltä siitä, että näytämme Pinkie Pielle, miten mahtava perhe me olemme. Haluamme, että hän tutustuu sukuun, johon on syntynyt. Mutta siihen parempaan versioon, eikös? Oi! Älä huoli, Muru. Olemme mahtava perhe ja kyllä hän sen huomaa. Minun söpöysmerkkiini tulee kuva siitä, miten olen parhaiten käyttäytyvä poni ikinä. Niin hyvä aion olla. Big Mac. Jep. Joko te olette valmiit? Minä olen jo valmis. Big Mac. Tarvitsemmeko varmasti ihan kaikkea tuota? Jep. Onko sinulla tarpeeksi voimaa vetää tuollaista kuormaa? Jep. Onkohan kärry tarpeeksi luja kantamaan kaiken? Jep. No
Jep. Nyt matkaa teemme kuin esi-isät ennen. Meitä se yhdistää. Ja laulamme laulua tullen mennen. Equestrian soima se jää. On Apple tää suku, suuri sen luku. Et yksin jää milloinkaan. Se suojaa kuin varjo tai suojapuku. On Apple mä kauttaaltaan. Ei ole paikkaa armaampaa kuin rinnalla perheen matkustaa. Ystävät tulkaa jo katsomaan, halkimaan kun näin laulaa saat. On Apple tää suku, suuri sen luku, et yksin jää milloinkaan. Se suojaa kuin varjo tai suojapuku, on Apple mä kauttaaltaan. Me oomme kuin marjat kerrassaan. Menettä yhteistä seilataan. Ja aina saat apua tarpeeseen. Oot aina tervetullut perheeseen. Teidän vuoks tärin taikaisin, ilman pallan karistan juomankin. Ei kiintymystään jouda viemäriin, halkimaan kun näin juhlia saa. On Apple tää suku, suuri sen luku, et yksin jää milloinkaan. Se suojaa kuin varjo tai suojapuku, on Apple mä kauttaaltaan. Big Mac, sinähän sanoit, että... en nyt mitenkään moiti, koska emmehän me yleensäkään niin tee. Mutta etkö sinä sanonut, ettei tämä kama olisi liian painavaa? Miten me nyt pääsemme Goldie Deliciousin luo? Enpä tiedä, mutta en keksi miten pääsisimme takaisinkaan. Olemme lähempänä Goldie-serkkua kuin kotia. Minulla on paras idea ikinä! Perhe-matka! Yksi pikku ongelma. Meillä ei ole lauttaa. Ja se onkin ainoa, mitä meillä ei ole. No, ennen vanhaan me aina käytimme sokerimännyn pihkaa kaikenlaiseen liimaukseen. Se on, kovin kiehtovaa. Liekö siitä hyötyä, mutta kiehtovaa se on. Vai ei hyötyä? Kissan venkset rakennamme lautaneesta hajonneen kärryn osista. Ja liimaamme ne sokerimännyn pihkalla. No, kokeillaan. Ei hassumpi, luulisin. Ja muistakaa, tällä kertaa mukaan otetaan vain tarpeellinen. Pikku hetki. Tämä tulee lääkekirjaani. Pinkie Pie, missä välissä sinä nämä teet? Applejack, kun ollaan sukua, niin aikaa löytyy. Woohoo! Onnistuimme! Sanokaa märkää! Sinä siis väität, että jos vain uskallan hypätä, niin laskuvarjo aukeaa. Jep. Wow, syvällistä. Jep. Oi voi! Jaha, no niin. Toivottavasti kartta ei kastunut. Näyttää siltä, että sitä tarvitaan ihan kohta. Löytyi! Kellä se on? Mulla se on! K sekä A, R ja T, T, A. Löytynyt se ei ois ilman minua. Olen Apple! Oh-oh. Olisit vain antanut sen minulle. Ei laulua, ei tanssia, ei leikkiä. Saat hakea sen. Jep. Sanokaa parhaat sisarukset. Tämäkin on hyvä. Ei mitään hätää. Pienenä laskin tätä jokea alas ja tunnen sen kuin kavioni. Onko tämä varmasti oikea suunta? Kyttääkö marjaluiden puskissa? En tiedä. No minä tiedän. Ja tiedän myös, että lähdemme kaakkoon. Väissähän nyt vähän. Granny, Jaha? pitääkö meidän mennä tuohon luolaan? Ei mitään huolta. Equestrian pelottavin luola on toisella suunnalla. Koko Equestrian pelottavin luola. Joo, pelottava se on. Täynnä otuksia, jotka syövät hetkessä suihinsa. Pelottavaa. Kerro lisää. Poneja menee sisään, mutta ei tule koskaan ulos. Ja se ei varmasti ole tuo luola, johon olemme nyt matkalla. Hei Applejack, en opettanut kyseenalaistamaan vanhempia poneja. Se on totta. No niin sitten,
Istukaapa rauhassa ja antakaa, kun Granny Smith hoitelee ohjaamisen. Kas niin, sanoinhan, että tämä... Sai sen! Maailman paras tuntematon karkina-otus! Sanokaa kallistunut! Se oli kai sittenkin Equestrian pelottavin luola. Tietysti tarkoituskin oli mennä sen läpi. Odottamaton seikkailu on vain hyvästä. Maailman parasta mummoviisautta! Aha! Mitäpä jos väistyisit nyt syrjemmälle? Minä taidan taas ottaa ohjat. Noinko opetin sinut kohtelemaan iäkkäämpiä? Noinko? Opetit luottamaan terveeseen järkeen. Minun terve järkeni sanoo, että pitää yrittää Goldin mökille yhtenä kappaleena. Ja niinhän minä tässä juuri aionkin tehdä. Se on kovin avuliasta, mutta olet tehnyt tarpeeksi tälle päivälle. Ja mistähän sitten tiedät, mitä reittiä sinne mennään? Olisi helpompi, jollei se kartta olisi pudonnut veteen. Hei! Sitä ei olisi tapahtunutkaan, jos Big Mac ei olisi ylikuormannut! Hei! Tismalleen! Joten eiköhän tässä olla kaikki samaa mieltä siitä, että tästä lähtien minä vastaan täällä kaikesta. Anna minulle se! Älä edes kuvittele! Sanopahan vain, että minusta olette kaikki hyvin super, enkä muuta odottaa, että saan leikkikirjaltaan vesiputouksen, josta laskemme. Sanoinhan, että sokerimännön pihka pitäisi valtan kasassa. Pääsimme Goldin Delicious-luo. Kuulkaas, täällä on lappu. Pinkie Pie, mitä jos lukisit sen ääneen? Selvä, anteeksi, en ole lukenut sitä vielä, katselin vain kaunista paperia. No niin, hän on mennyt vähän asioille, mutta palaa pian kotiin. Aivan loistavaa! Miksi se on loistavaa? Koska nyt ehdin hankkia lisää paperia leikekirjaan. Jätään! Pahin perhematkamme ikinä. En voi uskoa, että hän näki perheemme hajoavan tällä tavoin. Ajatella, että riitelin niin kovasti kanssasi, että revin lautasta ruorin irti. Niin kuin en olisi ollut oma itseni. Voi, ei se ollut sinun vikasi. Minun itsepäisyyteni pääsi liiaksi valloilleen. Olisi pitänyt antaa ruori sinulle paljon aiemmin. Oli minun vikani, että kartta kastui. Minä olin se. No, Big Mac. Annamme anteeksi, että pakkasit kärryn liian täyteen niin, että se hajosi. Halusit vain olla mieliksi Pinkie Pielle, niin kuin me kaikki. Kuulkaahan, eiköhän kerrota Pinkie Pielle, että vaikka hän sitten saisikin selville, että on Apple, hänen ei ole mitään pakko pitää itseään sellaisena. Totta kuin omena sose. Älkää nyt höpöttäkö! Te olette paras perhe koko maailmassa! Miten niin muka? Lähdimme matkaan tiiviinä joukkona ja katso meitä nyt. Niin, katsokaapa nyt. Olette edelleen tiivis joukko. Pidätte toisistanne ja tunnustatte virheenne. Ette anna periksi silloinkaan, kun menee huonosti. Tuossa on kyllä paljonkin totta. Ette ole vain perhe, vaan parhaat ystävät. Me haluan olla Apple enemmän kuin koskaan. Ja mekin haluamme sinut sukuun. Ja niin, sitä käytiin asioilla. Päivää! Päivää itsellesi. Olet kai Goldie Delicious. Oikein hauska tavata. Ahem. Ja keitäs te olette? No, Applein perhe. Niin, tai ainakin luulemme niin. Mutta tarvitsemme apua, jotta näemme, onko Pinkie Pie 4. serkun 3. sukupolvi. No, miksi te sanoneet? Jos kukaan osaa ratkaista genealogisen mysteerin, niin minä. Olen pahoillani tästä. En oikein osannut odottaa seuraa. Yritän tästä vääntyä sisään. Vähän öljyä saranoihin ja noin. No niin, vähän tavaroita vaan puusove edestä ja noin. Pois
siitä nyt, herra Pökö. Noniin, muru. Tules, pikkuinen. Ja sisään vain. Anteeksi tämä sotku. Varovasti nyt, nuo olivat iso enosi Apple Tartin. Kenen tämä oli? Minun lounaani pari viikkoa sitten. Ja tähän on kirjattu täydellinen sukupuumme. Ei ole tämä, eikä tämä nyt ainakaan ole. Ai tämä se on. Oi voi. Oi voi, mitä nyt? Enkö olekaan Applein sukua? Siinäpä se, kun en tiedä. Sivu on tahriintunut. Olen kovin pahoillani, mutta en sitten voinutkaan auttaa. Älä välitä, ei se haittaa. Olen vain vähän pettynyt, kun en saa koskaan tietää, kuulunko tähän sukuun. Mutta minäpä tiedän. Mitä tarkoitat? Et voi tietää. Tiedän varmasti, ettei sillä ole väliä, mitä kirjassa on vai onko mitään. Kaiken sen jälkeen, mitä yhdessä koimme ja jouduit sietämään, on selvää, että olet Apple ydintä myöten. Niin justeesa! Jetsulleen! Jep. Sanokaa, maailman paras perhehali! Maailman paras perhehali! Kiitos vielä kärryistä, Goldie. Nähdään pian. Ettekö todellakaan haluaisi ottaa mukaan jotain näistä perintökalleuksista? Ei. On Applelta suku, suurin sen luku, et yksin jää milloinkaan. Se suojaa kuin varjo tai suojapuku, on Applelta kauttaaltaan. Twilightin mielestä tämä kokemus kannattaa kirjata päiväkirjaan. Taidan kirjoittaa siitä, ettei hyvän perheen mitta ole täydellisyys, vaan kyky selvitä hankalista paikoista yhdessä. Kyvystä antaa anteeksi toistemme virheet. Muista kirjoittaa, että hyvät ystävät voivat tuntua perheenjäseniltä. Jep. Arvaan mitä? Minä voisin kirjoittaa. Osaan kirjoittaa jännittävällä tavalla. Minut tunnetaan hyvänä tarinan iskijänä. Minun se pitäisi tehdä. Hei, heitä sua, vaikka sinä luulet meneväsi sen kynän kanssa. On minä nyt Sinun